aikaa ja yhtään ennen ei voiteta. Joo, ne on osoittautunut aika oikukkaiksi välillä nämä turbopelit, eli senkin puolesta niin tämä on erittäin jännittävä lähtö, että kumpi tässä voittaa ja kummin päin tämä kääntyy näin Jotenkin perjantai-ehtoolla. osais toivottaa Kukin tiimille jo 7. Se olisi niinku siisti Ehdottomasti, juttu. Todellakin toivomme 7 puolelle menossa, koska 8-0 on niin lähellä jo 7. Ja kaiken hienointahan tässä olisi tietysti mahdollisimman tasainen veto loppuun asti, jossa se olisi sitten niin, että sillä kengännauhan leveys ratkaisee tämän homman. Hiljentykäämme. Ja Kukilla selvästi paremmat reaktiot, mutta kyllä se Koivumäki takaa tulee ja sanoo heippa mennessään. 7.396. Voittajan aika tänään ja 302 kilometriä tunnissa ja rapia päälle. Kuki ei ihan sinne 7 päässyt niin kuin me tässä kovasti toivottiin. 8.111 ja 265